Mä oon Kimmo Alakunnas, mä olen esiintyjä ja mun drag-hahmon nimi on Hortensia. Jos mä pääsisin Kanarian saarille, niin mä varmaan ottaisin mun pänteksit ja sulattaisin auringossa. Mä hain Nissan drag tähti kisaa sen takia, että tämä kuulosti niin hauskalta. Ja mä tykkään olla joka paikassa, missä on hauskaa. Täällä on tosi monia hauskoja tyyppejä. Mä oon löytänyt monta uutta ystävää. Koronan jälkeen tää on ollut totta kai vähän huojentavaa, vaikka meillä on 2 metrin väliä täällä vielä, mutta pian me päästään yhdessä ehkä lavalle olemaan vähän lähekkäämminkin. En tiedä, mun mielestä on ollut hauskaa. Katsojan kannattaa kiinnittää huomiota mun esityksessä erityisesti siihen esiintymiseen. Mulla on aina joku gagi niissä, siinä yleensä tapahtuu joku muutos siinä esityksessä ja mä haluan ehkä hauskuttaa katsojia. Mun drag-hahmo on komedia queen, eli komedia-dragin puolella ollaan. Mun drag-hahmo haluaa yllättää, se haluaa toki myös koskettaa, mutta pienen trillin kautta.